Hyvää huomenta. Takas katsoen. Huh. Se on 3.3.23. Vitsi, että vähän tahmeesti kulukkoa, kun eilen kävin tuolla vaaralla, 10 kilometriä sinne ylös alas. Sieltä polun kautta, ei se nyt sieltä niin hirveän jyrkkiä, vaan kyllä sinne sitä noussua tullaan. Ei oikein niinku tule ihan niin hyvin nyt. Olen minä hölkytellyt tänne asti jotenkuten. Tää välillä käppäilee, mikäpä tässä. Aina tarvii mennä perään sovi pitkällä. Joo, ja aika musta ylipukkeutumista tietyllä tavalla. Kummasti tässä, kun ei tuule ja aurinko paista, niin ihan hirveä kuu. Sulla on tekninen teepaita välissä, niin pitäisiköhän se heittää. Kun ei sitä hölkkäämistä tuu mitään, kun tuntuu se tukehtu. Piti tulla pilvinen päivä, vaan ei. Ei, se on toinen todellisuus tulikin kuvio. Täys aurinko on päällä. No, sitähän me on vähän tilannutkin. Joo. Ei kai siinä mitään. Joo, ja semmonen asia tässä nyt, että hiihtolomat aakka. Hyviä lomia vaan kaikille, jos on lomia. Mutta niin. Minäkin tää jää nyt videoiden teosta vähän lomaalle. On semmonen tunne tullut, että tää on nyt kuitenkin tullut höpötettyä niin paljon ja lähestulukko kaikki asiat. Vois vähän, mitähän siellä on, 800 videoa. Onko tehtäväni tehty? Onko se on täytetty? Niin. Joo, ja sitä pitää niinku aina kuunnella sitä, että mikä tuntuu itsestä aina oikealla. Kuunnella sydäntäänsä. Keskittyä tässä välillä vähän enemmän johonkin, muihin asioihin. Katotta. Nyt tällä hetkellä vaan tuntuu siltä. Onhan siellä sitä videoa, jos joku sattuu löytämään tämän kanavan, niin sieltä voi alusta hieman erinäköistä kaveria ruveta kahtelemaan tätä kehityksen kaarta niin fyysisellä kuin kenties henkisellä puolella. Joo. Mutta tällä erää ehkä tässä. Katsellaan sitten. Katsellaan, mitä mutkan takaa tulee. Joo, mutta ei mitään. Muistakaa liikkua ja olla ihmisiksi ja uskoa itseen. Muistakaa, te luotte oman todellisuuden. Se on niinku se itellä se loppupäätelmä kaikesta. Se on se juju. Sitten kun se rupeaa tajua ihan konkreettisesti. Se on se salaisuus. Joo. Mutta ei mitään. Katellaan. Jossakin vaiheessa. Ehkä huomenna. Ehkä viikon päästä. Kukkauden, vuoden. Ei voi tietää. Mutta rauhaa ja rakkautta kaikkea hyvää. Iloa ja valoa. Sitä nyt riittää. Joo, nyt mä jatkan hölökkäilyä. Hyvä siitä tulee. No niin, katsotaan. What can